Tää on kyllä nyt ihan tuntematonta seutua, että... Tämän paikan mie löysin silloin viikko tai kaksi sitten. Kohti ääräntä. Täällä me ei olla... Tää etu ei ole enää. En ole aikaisemmin käynyt, mutta en tiedä tuleeko takaisinkaan. Tämän edemmässä ei kannata mennä ilman kaasumaskia ja asevarustusta pitää tältä stalker-laukusta nyt ottaa nämä tarvikkeet. Kato nyt vaikka tuossa repun nyt tuossa lukee. Mutaatioituneita villisikoja tai sitten semmosia käärmeitä, joilla on jalat, mikä on aika merkillistä. Radioaktiivisuus vaikuttaa sillä tavalla ihosolukkoon ja lihaksiin, että se voi alkaa sitten kasvamaan ihan uudella tavalla ja muodostaa semmosia ulokkeita ja eritteitä, yliluonnollisia ulokkeita ja eritteitä. Etu. Eipä laiteta tätä vielä. Täällä tarvitaan nyt tota neuvostokamaa, että... Ja paskat. Tämä tota suojaa minua haitalliselta säteilyltä ja... hengitysteihin leviävältä pölyltä. Meidän terveydestämme en voi mennä takaisin. No Depner on kyllä niin jo. Se on kokenut niin paljon sitä anime- ja japsisaasta, että ei luuli sen tämänkin saastan kestävä. Ja miekin on kaikenlaista sokkisivustoja kokenut, niin eiköhän myös selvitä. On täällä jokin ihme vaikutus kyllä, kun jo entiset kaveruksetkin jo keskenään liittyy toisiin. Ja... Kapinallisia ei. Otetaan mukaan tähän stalker-karavaaniin. Ai saakin. Tällä alueella voi olla semmosia hermokaasuja, jotka... vaikuttavat Depnerin mielialoihin, jotenka Depnerin mieli hyökkää minua vastaan. Mutta nyt tulkaamme joka tapauksessa. Hyvä, että en ole sadisti. Sadisti masokisti. Vielä tullaan vastaan se saamari idikamie. No ei nyt tosissaan. Meinaan houkkurata tämän Walterin painosta. Ho, housut puttoo taitapa juunaa jättää. Jää niin hyvä housu. Mikä kohtaus se oli? Se oli ihan tuntematon ilmiö, se pitää kirjata muistiin. Tässä on vaan yksi, tässä neuvostoversiossa kaasunaamarista on vain yksi huono puoli. Minä en näe yhtään mitään. Yö. Nyt ollaan jo aika turvallisen välimatkan päässä. Vaikuttaa siltä, että siellä ei nyt tällä hetkellä näy ketään. Toinen syy siksi, miksi otin nyt tämän kaasumaskin pois päästä, on, että voisin vähän kuivata näitä linssejä, koska se höyrystyy tästä minun hengityksestäni. Ja että minä tiedän, että kuitenkin tuohon päin kuljemme nyt tällä hetkellä. Nyt tarvitaan jo pistoolia. Venäläinen stalkeri, saksalaisen ne... pistolin kanssa. Epäilyttävä. Ei ole varaa valita vyöhykkeellä aseistaan. Se täytyy ottaa mitä löytää ja sitten niitä voi joko korjata paikkailla ja sitten yrittää hioa niitä hylsyjen lippaita yhteen, että saapii mahdollisimman hyödyn siitä sitten kaikista aseromusta, mitä vyöhykkeeltä löytyy. Ja mitenkä se aseromu on sinne päätynyt? Siellä on käynyt ennen. Ennen muinoin on ollut sotilaskamppailuja.
stalkereitten ja armeijakunnan välillä ja sitten niitä raatoja on jäänyt sinne. Ja niiltä on sitten aseet tippunut. Voi mitä tippunut? Sinä olit ennen armeijakuntaa, etkö ollut? Ja nyt sinä palasit uudestaan tänne rikospaikalle. Stalkereita, armeijakuntia. Kyllä sitä kaikenlaista satua saa kuunnella elämänsä aikana. Onko sillä kettä? Nokit vaan kiljuu siellä. Ai se olikin susi tämä ase, se ei toimikaan. Nyt me ollaan kusessa. On minulla tietysti puhka täällä, mutta me en vaan saa sitä nyt tällä hetkellä vedettä. Kokeillaanpas nyt vielä tämän toimivuutta. Kyllä se toimii, näet siellä. Oikein liekit iski. Vaikuttaa siltä, että Deppneri on jo tutkinut alueen ja se on turvallista mennä. Tämä on sitä sinun rakastamasi rappioromantiikkaa, anna kun arvoa. Ottahan poika olutta! Vodkaa piti olla. Eikö nukakola? Onnistutkohan juhat tämän kautta? Onnistuu, mutta en tiedä tossa mallissa onnistuuko, mutta uusimmassa Suomen armeijan mallissa onnistuu. Kokeillaanpa. Kato, se on kunnon reikkä edes. Kato, tää kytketään tähän näin, ja sitten vaan annetaan mennä. Et tule missään! Ei tää oo ketään! Tästä tämmönen Tepner, pidä pokkapin! Otetaan kato juomakisaa tuosta näin työnnettä letkosisteen kumpujupin oppimit. En etä nyt! Älä sulle minun hausuille, hä? Jätkää nakkavuota! Tuo on nuha! Siellä vyöhykkeellä on myös vaarana, että joutuu semmoseen hermon kanssa vyöhykkeeseen, että vettää tota mielentilaa ja rupeaa niinku ihan ikään kuin ilokaasua olisi ilmassa, että sitten vetää sitä semmoset. Okei. Okay. Laita tähän suutin takaisin paikalleen. Niin... Tai sitten vähän laskee housuille. Hups. Wiihuu! Semmoset oli stalkerit tällä päin. Kyllä se ehkä jatkuu vielä. Kato, löysi sulle oikein korin. Mutta en kyllä kovin kauan pitäisi tämmöstä päässä, niin kun alkaa tällä takaraivossa painaa ihan hirveästi. Olisiko täällä jotain semmosia niin kuin akupunktiopisteitä ikään, niin kuin, että jos täältä painaa, niin semmoista mielihyvää nousee sitten ja alkaa käkättää naurattamaan. Siinä niin kuin, jos on tukala tilanne, kaasuhyökkäys kyseessä, ja sitten laittaa tämän päähän, se on muotoiltu juuri sillä tavalla, että kato, tässä on takana ehkä just tämmöiset painaumat tuossa. No, ne on kyllä korvankohat, mutta siitä huolimatta ne painautuu tänne ja sitten se nostaa semmoisen mielihyvän tunteen kuitenkin, vaikka on tukala, vaikka on tukala tilanne kyseessä, niin tämä hyvin ergonominen kaasunaamari nostattaa sitten semmoisen. Niin, naaratte sillä aika, kun vihollinen todella näköjään läpi sitä. Ilopierun ilmoille. Sitten mä vihollisin tuolla eteenpäin juoksumalassa. Sitten sitä laskee alle. On tää elämä on. Ei pitää ton ryyppy. Tää just oli sitä stalkerin huumaa. Hyvä esimerkki siitä. No perseilyks vaan mennään. Son of Chernobyl, siinä on justiinsa tämmösiä vastustajia, että ne on kato ollut alunperin ihmisiä.
ne on jäänyt sitten vyöhykkeen vangiksi. Ja sitten niille on tota juurtunut se kaasumaski sillä tavalla päähän, että se on niinku tässä asennossa ja sitten ne tästä yrittää syödä tälleen näin. Niin. Miten se voi juurtua päähän? Ja sitten kun katsoo tänne selkämyksen, niin se on niinku ikään kuin auennut, näkyy vaan ruodot näkyy, selkäranka näkyy sieltä. Ne on hyvin ikäviä, ne sille loikkii ja hyppii päälle ja sitten niillä on kynnet kasvaneet vähän niinku yliluonnollisen pitkiksi ja sitten raapivat sitä sitten kohdetta. Kato witsilet sitten. Niin, vähän niinku sille. Mut ne ei niinku kyyhätä missään nurkassa, ne vaan tota... Kakkosessa witsit, siinä leffat, että kakkosessa kyllä witsit liikkuu päässä aikakin. Ja varsinkin kun sataa. No perso sokerilla, ainakin yhdessä vaiheessa kun sokeritehtaassa mennään, niin tiedät kyllä kohan, kun täällä tulee 4-5 pahasta. Vai johtuuko se hauskuus tosta juomasta? Mitä vittua sitten ne lisää nyt, jotain ilopillirata vai? Itikamje! Itikamje! Tule luolaani! Ei se maa semmonen käännös olla. Mut jos se idi kamje mitä lie olikaan, että tulee. Mut sitten että se kivi seuraava. Se on... Mene kivelle. Niin, se kun laskeutuu sinne Tšernobylin reaktorin kellariosaan sinne. Siellä on semmonen kiiltävä jalokivi, joka toteuttaa kaikki tota toiveet olevinaan. Sitä se varmasti tarkoittaa sitten se idi kamje. Se kivi kutsuu ikään niin kuin sitä stalkeria. Sitten se toivoo. I want to be rich. Mutta kuinka sitten kävikään? No. Sinä haluat tietää, kuinka sitten kävikään. Mä haluan. Siinä kävi niin, että taivaalta alkoi kultakolikoita sadella päälle. Sitten se stalkeri oli, että... Mut sitten se kaikki olikin illuusiota. Katto, palkit, niistä ruosteet alako rapista ja mutterit kääntyi irti ja sitten ne rautapalkit ja muut katto romahti sen stalkerin päälle. Ja siihen se peli sitten päättyikin. Ja minä olin jo niin tykästynyt siihen päähahmoon, että minä niin hyvin hommasin sille kaikki asset ja puvustukset ja XP, ei siinä mitään XPä ole. Ei ole. Ja sitten se mennöi kuolemaan sillä tavalla. Pitikin uskoa siihen idikamje ääneen. Siinä on kaksi muutakin loppuainetta tai semmoista lopetusta. Vaihtoehto lopetuksia, 3 kappaletta. Pitää ne muutti vielä sitten joskus, kunhan jaksaa löytää. Pitääkö ne löytää? Ne on eri paikassa siellä. Koska me ollaan nyt juopoteltu ja tarinoitu tässä tarpeeksi. Enää puuttuu vaan se nuottio ja kitara, huomasitko siihen? Sinä kaikki tietävä kuvaaja siellä. Kaikki tietävä kertoja siellä taustalla. No, jotakin rämpytysvehettä tähän tarvitseeskin. Mites ne oikein sahalla soittaa? Eikö sahallakin pysty kuitenkin soittamaan? Tästä tulee kyllä tämmönen lyömäsoiti, että... Se oli ikään niin kuin, että pystyi sahalla niinku... Kurkuusta vettä. Hirveetä ääntä päästä, kun soittaa. Aika paljon on kyllä tämän tekemiseen laittanut aikaa, kun näin on tehty. Mie mietin, että me voitais justiinsa joku tämmönen 2 puuta takana, sitten katto ehkä just tämmöstä pressumuovia. Kohta tökköstä läpi. Ja sitten vaan tämmöset poikkipuut. Näin, noin, ja sitten se on siinä.